fysiikan kokeiden tekemisessä erittäin tärkeä asianmukainen suojavarustus. Tässä meidän tiimillä päällä työtakit, hansikkaat, hengityssuojaimet ja suojalasit. Aloitamme kokeen tekemisen. Kokeemme liittyy lämpölaajenemiseen. Otetaan pulla, joka on ollut pakastimessa nyt puoli tuntia. Pullo on kylmä. Siihen on maalariteipillä kiinnitetty ilmapallo. Aloitamme pullon lämmittämisen. Pullo lämmitetään hiusten kuivaajalle. Tässä tehdyssä kokeessa pullo on vain 1,5 litran limsapullo, mutta mikäli pullo olisi suurempi ja lämmittämistä jatkettaisiin tarpeeksi kauan, ilmapallo täyttyisi suuremmaksi. Kiitos. Kiitos.